Tuntemamme maailma on kohdannut loppunsa. Salaman nopeasti levinnyt virus on ottanut haltuunsa valtaosan maapallon väestöstä ja tehnyt heistä lihaa himoitsevia zombeja. Samalla kun nämä epäkuolleiden armeijat laahustavat päämäärättömästi pitkin Yhdysvaltoja, pieni joukko selviytyjiä sukkuloi aavekaupunkien välillä, etsii epätoivoisesti omaisiaan sekä kotejaan, ja kun kaiken tohinan keskellä neljä matkustajaa törmää toisiinsa, he päättävät pistää hynttyt yhteen nostaakseen selviytymismahdollisuuksiaan tällä vaarallisella matkalla. Määränpäänä toimii Los Angeles, mutta reitti tuonne enkelten kaupunkiin on kaikkea muuta kuin yksinkertainen, ja se on kyllästetty groteskeilla zombeilla, hengenvaarallisilla yllätyksillä, petetyillä lupauksilla sekä tietenkin hervottomalla suunsoitolla. Vuoden 2009 Zombieland on yksi niistä tapauksista, jotka olivat vahvasti rakentamassa viime vuosikymmenen alun aikoihin syntynyttä zombihuumaa, jonka aikana nämä yleensä aivoja himoitsevat sympaattiset vaeltajat nousivat jälleen kerran populaarikulttuurin eturiviin, ja hetken aikaa zombit olivat kaikkialla, oli kyse sitten elokuvista, TV-sarjoista tai vaikkapa videopeleistä. Tuo huuma on haihtunut tutusyklin mukaisesti jo pois, mutta Zombieland on yksi niistä tapauksista, jotka ovat jääneet elämään tuonkin jälkeen, kuten teemaan kuuluu, ja vaikkei sitä voikaan puhua mitenkään erityisen pelottavana tai ahdistavana tapauksena, kuten monista genretovereistaan, on se silti viihdearvonsa puolesta erinomainen tapaus ja aidosti hauska komedia, joka tekee kunniaa niin lajitovereilleen kuin popkulttuurille ylipäätänsä. Siinä missä monissa ala-elokuvissa ihmishahmojen tehtävänä on toimia lähinnä zombien ruokana sekä apuvälineinä, joiden avulla luodaan brutaaleja kuolemankohtauksia, Zombielandin nelikko tuodaan alusta alkaen elokuvan keskiöön ja heidän seurassaan pysytellään tiiviisti koko 1,5 tunnin kestoajan. Koska mitä ilmeisemmin kaikki muut maapallon asukkaat ovat jo menetettyjä tapauksia, elokuva-aikana nähdään käytännössä vain nämä neljä tyyppiä, josta jokainen voisi jo yksinään toimia tämän elokuvan keulakuvana. Eniten ääneen pääsee Jesse Eisenbergin näyttelemä Columbus, joka on kaikessa pedantiudessaan ja jäykkyydessään mainio ja mukavan epätavanomainen valinta tällaisen elokuvan päähahmoksi, ja hän muodostaa Woody Harrelsonin punaniskasen ja lähes karikatyyrimäisen Tallahasseen kanssa oivan kaksikon, eikä Emma Stonein sekä Abigail Breslinin esittämä sisarkaksikko jää yhtään huonommaksi. Tämän nelikon seurassa tylsä ei ehdi tulla missään vaiheessa, ja yhteinen matka halki Yhdysvaltojen taittuu kuin siivillä, samalla kun sarkastiset heitot sinkoilevat sinne tänne auton etu- ja takapenkin välillä. Pelkkää tulputusta kommunikointi ei sentään ole, ja mukaan on saatu ujutettua myös aidosti lämpimiä hetkiä sekä sopivan juustosta romantiikkaa, joka ei kuitenkaan nouse missään vaiheessa liian isosti esille, vaan toimii ikään kuin katalyyttinä uusille juonenkäänteille. Zombielandin juonesta puhuminen on itsessään jopa hieman turhaa, sillä siitä ei saa kaivamallakaan irti mitään erityisen persoonallista tai syvällistä, mutta tässä tapauksessa tuo ehdottomasti vain ja ainoastaan plussaa. Käytännössä kyseessä on vain äärimmäisen simppeli road movie, tosin tällä kertaa hieman erikoisessa kontekstissa, ja koska kyseessä on niin yksinkertainen paikasta A paikkaan B etenevä lineaarinen reitti, tekijät ovat päässeet irrottelemaan kunnolla ideoidensa suhteen, mitä tulee tuohon itse zombitouhuun, ja nuo kohtaukset ovatkin ehdottomasti elokuvaa suola. Matkan varrelle mahtuu monia upeita kohtauksia ja kohtaamisia epäkuolleiden kanssa, eivätkä ne tunnu kertaakaan toistava itseään tai taantuvan pelkäksi lahtaamiseksi lahtaamisen takia. Zombeihin törmätään niin huoltoasemilla, supermarketeissa, moottoriteillä kuin vaikkapa Hollywoodissakin, ja koko reissu tuntuu vain yhdeltä loputtoman hauskalta vuoristoratamatkalta. Ja kas kummaa, koko elokuvan loppusuora tapahtuukin kirjaimellisesti huvipuistossa, joka avaa tekijöille jälleen monia hauskoja mahdollisuuksia zombeilusuhteen. Eihän näissä jutuissa ole maalaisjärjellä ajateltuna mitään järkeä, sillä miksi ihmeessä kukaan pakenisi zombeja Space Shot-tyyliseen laitteeseen, jonka pointti on mennä ylös ja tulla pian alas, mutta Zombielandissa tollaisilla epäloogisuuksilla ei kannata päätä rassata, ja sitä paitsi tuostakin ratkaisusta on saatu aikaiseksi jännittävä ja hauska kohtaus, joten hei, antaa palaa vaan. Vaikka Zombieland ei suhtaudukaan zombeiluun mitenkään ryppyotsaisesti ja niiden syntytarinakin kerrotaan vain pikaisesti parilla lauseella, epäkuolleiden toteutus on sen sijaan suoritettu äärimmäisen taitavasti ja hyvin, eivätkä ne kalpene tippaakaan vertailussa niin sanotusti vakavasti otettavampien lajitovereiden kanssa. Jo supertyylikäs alkutekstikohtaus näyttää, että nyt ei todellakaan löysäillä, vaan nautinnollisesti hidastettuja otoksia pärskyvästä verestä sekä itse zombeista pusketaan ruutuun jatkuvalla syötöllä, ja taustalla pauhaava Metallican For Whom the Bell Tolls vain alleviivaa tätä ihana apokalyptista menoa. Oman makuuni verellä olisi voitu läträtä paljon enemmänkin, mutta tällaisenaankin touhua hulvatonta seurattavaa, ja omat lisämausteensa soppaan tuovat esimerkiksi Tallahasseen täysin överiksi vedetyt toimintakohtaukset sekä Columbuksen laatima sääntökirja sen suhteen, miten tuossa maailmassa kuuluisi ylipäätänsä pärjätä.
Tällaiselle elokuvanörtille viimeisenä kirsikkana kakun päällä toimivat useat viittaukset muihin leffoihin ja mukaan saatu uitettua nyökkäyksiä niin Sergio Leones pakettivesterneille kuin esimerkiksi Syvälle joellekin, ja henkilökohtaisesti kovin juttu on tietenkin se, että elokuvasta löytyy kokonainen kohtaus, joka on omistettu kaikkien aikojen suosikkielokuvalleni eli Ghostbustersille, ja itse Bill Vitun Murray tekeekin hervottoman cameon, joka sopii kaikessa älyttömyydessään täydellisesti Zombielandin vinksahtaneeseen menoon. Kaiken kaikkiaan Zombieland on lähes naurettava viihdyttävä paketti täynnä huumoria, kauhua, teiniromantiikkaa, rentoa road movie -menoa sekä hyvää fiilistä, ja mainitun Ghostbustersin tapaan se näyttää jälleen, että ainoa tapa tehdä toimivaa kauhukomediaa on suhtautua kumpaankin genreen niiden ansaitsemalla kunnioituksella, eikä mennä sieltä missä aita on matalin. Elokuvan huumori ei ole mitään päätöntä slapstickia tai alleviivattua kohellusta, vaan pikemminkin nokkelaa dialogia ja tilannekomiikkaa, ja kauhun suhteen se osaa vakavoitua juuri oikeina hetkinä, ja paikotellen tarjolla on ihan aidosti hyytävää menoa. Komediaystäville se voi olla liian raaka, ja taas kunnon zombimätöystäville liian kepeää, mutta ainakin itse tykkään elokuvan maistuvasta mikstuurista kerta toisessa jälkeen, ja se onkin lähes täydellistä viihdettä niihin hetkiin, kun haluat heittää aivot narikkaan, mieluiten tietenkin omasta tahdostasi, ja tällä kertaa se saakin toimia päätepysäkkinä tälle lokakuulle, jonka aikana keskityimme 5 eri elokuvan ja videoajan 2000-luvun kauhuun. Seuraavilla videoilla suunnataan jälleen uusille vesille, joten ei muuta kuin hauskaa ja hyytävää Halloweenia kaikille tasapuolisesti, ja ensi kertaa.